niin sä kurittat tältä puolella, niin siinä kipa. No niin. Tonne polvilleen kannattaa mennä. Eli ei sille vastustajalle tarvitse oikeasti sanoa, että mennään polvilleen. Mutta se on vaan, että sun nilkat ei väänny tässä, kun mä sitten keikan. Hyvä. Hyvä. Hyvä, että ruvetaan. Voidaanko me aloittaa? Joo. No, hyvä. Elikkä kuristus kyseessä maassa vierestä polvilta ja taas kun kädet tulee kaulalle, niin se leuka rintaa kohti. Herkistykset, pam, pam, mitä keksittekin lyönnyt. Mä näytän tän nyt näin päin, että me nähdään tän loppuosa, mutta käännetään kohta, niin nähdään sitten mitä täällä kyljellä tapahtuu. Käsistä kiinni, mä oon tehnyt herkistyksen, mä haluan varmistaa, että nää kädet ei lähde pois. Täältä mä tuon mun lähemmän polven tänne kainaloon. Sen jälkeen toinen jalka menee tänne kaulalle ja mä pyrin viemään meidät 90 kulmaa, eli hän menee tohon mun eteen vaakaan. Tää on jo voitto, täällä on se massa pois, tää on se tärkeä. Se on sitten sen jälkeen, mulla on tässä tää käsi, kyynärnivelle, puristan jalkoja yhteen, niveltä, sormea, kättä, lähden vetä itteni kaarelle. Ja jos mulla ei ole kenkä jalassa, otetaan pois, niin havainnoitetaan. Kristina, nosta vähän leukaa. Mun bravuri on taas tämä. Tässä voidaan tehdä tietysti näitä potkujakin ja näin, mutta mun bravuri on tämä. Tohon. Mut tässä on hyvä. Potkut tää edetään. Mut idea on tosiaan se, että se massa saadaan pois. Mä muuten jätän tähän asioon kengän pois, niin näkee paremmin noin. Eli käytetään toisinpäin kerran. Tuu samalle puolelle, niin nähdään mitä polvi. Kun ihmiset sokkailee väärää polvea monesti. Montussa. Hyvä. Elikkä leukarintaa kohden, kieli pois hampaiden välistä herkistykset, pam, kiinni. Ja nyt täällä taas päättyy elää. Koko erojen takia niin täytyy ihan hakea tää polvi tänne. Kainalla. Sen jälkeen yli kaulalle. Ja tää lompi hänen käsi. Mä vaan heitän pois, mä en sillä tee mitään. Tähän näin. Ja pam, pam. Näin. Hyvä. Nyt teidän vuoro. Sä voit mennä perälle. Pätä. Right. Tää oli niin kuin rahoja. Ainoa mitä mä koskaan opin. Mä en kanssa vähän kännykällä. Ei auta. Just noin. Sen se toisen jalan, mikä jää sinne, niin mä jätän sen sitä kylkeä vasten sinne. Tää jalka ei nouse. Se on hyvä me voidaan pitää venettelyseminaari erikseen. Joo, no, sitä ehkä tarvitsee. Ihan kun me pöytään. Mistä käydään? Jalkojen eläät, ei ne taitu pahasti sinne alla. Haluatko kävele takaperin? Sitten vaihdetaan toiseen. Ja otetaan tuosta kuristus jalkojen välistä. Eli tuu polvilleen tuohon. Ja sieltä tulee kädet kaulalle. Hyvä. Tää on taas se leuka rintaa kohti juttu. Herkistyksiä voidaan tehdä. Pam, kädet kiinni. Ja heti semmonen peukalotta tällä kämmenselän puolella ja sormet menee tuonne kämmen, jos saatte vähän kyynäpäät kylkiin. Jäädään huomio pois, hän ei huomaa mitä siellä lyödään tuonne munuaisten korkeuteen kantapäät. Tommonen. Sen jälkeen mä taas elän. Mä vieden jalat niskan taakse. Painan
ristiin. Painan omia polvia yhteen, vasemmalle vai oikealle? Eli tonne. Noin. Pom. Nyt on taas se massa pois. Ja itse asiassa mä tässä, jos mä oon ilkeä, niin mä nousen istumaan hänen päälle, mutta mun ei ole pakko. Mä pystyn tästä ottaa jommankumman käden hallintaan lukkoon. Ja ihan miten vaan tähän näin. Ja mulla on taas nämä jalat tässä. Pam, pam, taikka. Mulla on tää tässä. Mulla on myöskin tämä mahdollisuus ihan suoraan. Tohon noin. Muuten vaan hivutan hiuksista. Kädet pysyy nipussa. Eli mä painan polvia yhteen. Eli tuossa alasientivaiheessa mä painan polvia yhteen. Mä väännän hänen käsiä ulos. Eli kerta vielä. Sieltä kuristus. Leukarintaa kohti. Herkistys. Kiinni. Napautus. Risti. Polvet yhteen. Kädet. Ja pam. Tässä ollaan. Taas. Pieni lisäys, jos on koko ero. Tuu kerran vielä. Tehdään kaksi pikku lisäystä tarkennusta. Elikkä tämä kiinni herkistys. Tässä, jos haluaa lisätehoa ja on pienempi kuin se hyökkääjä, painaa polvia yhteen käsi ja nostaa vielä lantio. Nostaa itse sen ilman. Tästä. Ja se saadaan pois ne kädet kauemmas. Sitten jos on niinku yksinkertaisesti vaan ne jalat ei mene sinne taakse, niin tuut sieltä, mä yritän nyt pitempi, mä oon pikkusen pitempi. Voin tehdä tän edelleen, niin pienellä mä lähdenkin tekemään tämmöistä työntöä tonne. Ja annan taas tuon ylemmän käden mennä. Et jos ei ne jalkoja saa sinne taakse, niin kuitenkin toisen jalan saa venkuroimalla tonne väliin. Ja tästä on hyvä jatkaa. Pam, ja soinen käsikin on vielä tässä tulee tänne mukaan. Ja taas. Kun kokeillaan tuota ensimmäistä, niin jalat menee sinne liikään. Olis sulla se venytys vahvistaa. Tässä me vetry. Tässä. Nilkat ristiin niskan takana. Noin. Painat polvia yhteen, viet hänen käsiä ulospäin kämmenselkiä. Ja kaarat joko, käännyt joko vasemmalle tai oikealle. Noin. Käytetään vielä toisinpäin, niin kun saat niin kun toiseen suuntaan käännettyä vielä. Niska taas. Voit kokeilla sitä lantion nostoa. Vasemmalle, tiedät sinäkin sitten, niin se jalka suora. Ja taas tästä teidän lempiliikkeeseen, eli lantion nosto. Tämä toinen jalka tuodaan sitten lähelle vastustajan jalan ulkopuolelle.
Tämä jalka, joka on suorana, sen puolinen käsi lähtee painamaan väliin, alaspäin. Tämä on sama käsiliike kuin selkäseinää vasten kuristuksessa. Tämä puoli lantiosta nousee ja mä lähden kääntymään kylkeen sinne suoran jalan puolelle. Tämä jalka on se moottori. Ensin, tässä voi herkistää näiden lisäksi, mutta on yksi hyvä. Oikeastaan tehdään kahtena erinäisenä liikkeenä, tehdään tämä ensin. Voi myös vähän tönästä tänne alkuvauhtia tällä jalalla. Eli mä jalan tämän suoraksi, sä lähdet vasemmalta tai tuonne sun oikealle. Tällä tänne ja sitten tykkäsen jalan tonne. Eli lantion nostolla. Tämä toinen jalka pitää suoristaa, muuten se on hidastaja. Tähän kerran vielä. No niin, kuristaa herkistykset suora, tukevasti maahan. Lantion nosto, vasen käsi alas, oikein ylös. Se lähtee vielä etäisyyden. Ja se pääsee hyvin sieltä poiskin. Mä voin jatkaa tässä maassa olemassa. Mä oon täällä jo. Vasen käsi alas, oikea ylös ja oikea lantio ylös. Vasen käsi. Suoran jalan puolelle. Lantio ylös. Nyt sä teet käsillä. Joo. Ja huomaat, että se lähtee kuin Naton raketti, kun sä nostat sen lantio. Just noin kädet. Antaa mennä vaan. Lantio ylös nyt. Noin. Ei tarvii edes tehdä töitä. Joo, ei. Niin, se tulee sieltä. Tehkää toiselle puolelle myös. Nyt oppii vähän. Siinä on se, että olkaa osaa laittaa ne jalat oikein. Se on se tärkeä. Tää on se väärälle puolelle. Tuli tää jalka ylhäällä. Siellä oli tapa. Mut se lähti. Se on se pääasia. Kunhan se massa saadaan pois. Eli te voitte ajattaa ensin sen asian näin, että mitä vähemmän kädet saadaan kaulalla olemaan. Me lähtee se mihin suuntaan tahansa, niin se on aina parempi. Toi lähti niinku helpommin. Tai helpommin. Joo, toi näyttää ihan sen niinku aamukelulta. Tehdään pari versioa vielä. Ja mennään siihen takaisin, mennään taas näin päin, niin tuut sinne jalkojen väliin, polvilleen tuohon. Eli meillä oli eka se jalkojen välissä jalat niskan takana. No jos ei tietää, että kaveri on 2,5 metriä, 1,50 metriä, niin ei saa niitä eikä lähes kokeile. Peukan rinkkaan kohde herkisty, pam, taas pidetään. Alussa kiinni leuka rinnassa tai koko ajan, niin kauan kädet on kaulalla ja käsi ranteesta kiinni. Nyt mä lähdenkin, kun mä lähden nostamaan vasenta kättä, eli sä menet sun vasemmalle kohta, niin mä hivutan itteni täältä hiljaa, pikkuhiljaa kylkiasentoon, tuon oikean jalan hänen vasemman polven etupuolelle. Periaatteessa sekin voi jo riittää, mutta sitten vielä käsiliike. Mun pitäisi työntää tuota samalla ja sitten työnnän tuonne alas. Nyt ei varo tehnyt polvi. Juh. Nyt sä tiedät, mitä tapahtuu kerran vielä. Eli taas mä käännyn samalla, kun mä työnnän sitä polvea. Peukan rintaa kohti, pam, kiinni, tänne, tonne. Mä työnnän tuota polvea ja samalla lähden kääntää lantioon. Pam, polkasen tonne. Taas ollaan tässä tilanteessa. Sieltä täytyy nyt olla mukana sen polvikasta, siihen sattuu.
jos mä sitä ei luista niin hyvin. Mm. Mutta se idea on siihen, että siihen niin potkastaan alta pois. Kummalle puolelle sä oot lähtemään kääntymään. Eli vasen käsi nostaa ja tuot oikein jalkapohjan hänen poikittain hänen polveen vasten. Siihen joudut vähän liikkumaan. Alas vaan lattia pitkin se jalka. Noin. Siitä polkaset ja heidät kädet. Pitää oikeasta se jalka. No. Just koko. Kyllä. Se olisi se ideaali. Okay. Nyt se oot sä kuristajan mukana sen jalan kanssa, että se ei vaan mene polvi ympäri. Kyynärpää lukossa ja oikein vetää alas. Okei. Okay. No, nyt sä vaan nostit koko nippua ylös. Vasen käsi vie sinne alle. Joo. Ja nyt siihen. Vaan. Yes. Sinne alle ja nousta ja tänne kännän. Ja tää sun oikea käsi tänne alle. Ei korja päälle, se painaa alas. Kämmen, just noin. Kämmenillä tehdään. Sieltä. Noin. Just näin. Vaikea selittää tätä vierestä. Se kyljeltään taas. Joo, et jos ei liikkuvuus riitä siihen, että jalka nousee sinne, se eka vetty, mitä tehtiin, toinen kainalo tai näin, niin sitten tehdään siihen kurista taas polviltaan tosta. Eli meillä on se, että tää, monilla on tämä, että tää jalka ei nouse tuonne kauan. Hyvä. Laitatte suoraan, että vaan varmistetaan loukkaan. Leukarintaa kohden kielikoishampaan tarvitsi taas samaa tyttöä, vaan herkistä. Tästä yhdestä kädestä kiinni. Ulompi käsi, käymme tuohon ranteen kohdalle. Täydentämme nivelen puolelle. Ja nyt älkää nostako. Mulla on se vika, mä pääsen niin harvoin tekemään, niin mä lähden nostaa. Itse asiassa mä pitäis ajatella, että mä pysyn tuossa maassa kiinni koko ajan. Ja nyt sä tulet eteen ja etuviistoon kohta mun takia. Eli pam pam pam, tosta. Mä lähden tonne päin. Se käsi, joka on päällä, niin sen suuntaan lähdetään. Hip rest. Niin. Ja täällä mulla on tää käsi kontrollissa koko ajan. Mun pam pam. Kun mä pääsen tänne näin, mä tykkään tehdä tän. Tää on mun ilkeytäni. Niin polvi lihakseen. Noin. Tässä näin. Jotain se sinistävä. No niin, kerta vielä. Eli tää on hyvä vaihtoehto silleen, että jos ei pääse ja jalkoja. Ja tästä täytyy muistaa, kun tän tekee, niin täällä on nyt mahdollisuus tää sivu tehdä tännekin herkkään paikkaan. Ja se antaa. Mulla onkin nousi äsken taas pää. Mä en tiedä minkä takia mä tein. Ja tää jalka voi laittaa vaikka suoraksi taas. Se on vähän makuasia. Ehkä mä pysyn sitten paremmin täällä. Ja tavallaan sukeltaa täältä päälle. Työntää. Ja itse asiassa mulla tässä nyt olkapäähän menee
Tehkää rauhassa toi, koska toi kohdistuu niveliin. Kyynärniveltä kameroita kohti ja pyöräytät käänny tänne kyljeen. Käänny vaan. Ja se käsi lenni tänne päin. Mua, napa tänne. Käänny. Ja työnnä se käsi sieltä. Aa, noin. Ohjaa se sinne sun ohjaa. Käänny itse kunnolla tänne sivulle. Noin. Okei. Tämä tulee aika yllättäen. Niin kuin, joo. Eli pieni vauhdin lisäys helpottaa tuossa. Aika monta. Mä luulen, että huomenna jos muistatte sen, että leuka rintaa kohde ja kädet kasvojen suojaksi, eikä niitä niin se on ehkä se tärkein. Ja käyttää vartalon liikettä irrottautumista, ne on ehkä ne tärkeimmät, ne kannattaa muistaa sitten aina. Leuka rintaan kohde, kieli pois hampaiden välistä ja liikettä, lantion käyttöä irrottautumisissa ynnä muuta. Kädet ylhäällä koko ajan ja etäisyyttä tilanteesta aina, että pääsette pois, että jää siihen eteen. No mä seuraavaksi. Kurista, niin kuin täällä on harjoitettu, vaan otatte sitä askelta. Sen takia mä tykkään noissa, kun mennään torjuntana, niin mennään kyljestä ohi. Ja niin kauan, että me ollaan siellä selkäpuolella. Me ollaan tavallaan, jos hän kääntyy ympäri, mä oon puolelle kulmasi, mun ei tarvitse tehdä kuin näin, niin se on tossa sitten. Jos näin niin karrikoi. Näin, tämmöstä. Elikkä on ollut rannen vapautumisia edestä takaa, kaksin käsin, yksin käsin. Kuristuksia edestä takaa, näin edespäin, niskalenkkiä, jonkinmoista versioa, vähän koko erät haittaa siitä. Potkun vastaanottoa, kiertopotkuu, oman potkun käyttö, etujalkaa, kierto, twistinkikkiä sinne sisäreiteen, näin edespäin. Kyynärpäällä vastahyökkäystä, vastahyökkäyksen jokainen osaa lyödä ja potkia. Mutta se on sitten taas, että miten löytyy sitten se teho sieltä, mutta tänään olikin tarkoitus vähän käydä siihen, että osataan vähän olla siinä tilanteessa mukana, ettei hätäydytä. Sitten oli maassakuristukset, jossa on tärkeä sen, tosiaan jäi äsken sanomatta tuosta litaniasta, niin se massan poisto. Kunhan sen massan saa sitä kropata päin, se on jo voitto, se on 70% tuossa tapauksessa. Sen jälkeen, mitä tekee vaikka hettelissä kukkaruukkuja perään, niin kaikki on kotiin. Tässä on ihan tarpeeksi kyllä. Tuossa on kuitenkin muutamia detaljeita, niin niitä ei millään muista muuta kuin harjoittelemaan, mutta semmoinen, joka niin kuin haluaa oppia, niin voi sanoa, että on laji mikä tahansa, itsepuolustuslaji. Ja nämä kaikki löytyy kaikista lajeista pieniä variaatioeroin, ja kukaan itse voi sanoa, että mikä laji ei voi sanoa, että toi on väärin tai oikein, niin se on aina niitä vivahdeeroja. Aina voi parantaa tekniikkaa, mutta ei voi sanoa, että mä voisin sanoa, että esimerkiksi oma lajini tai toi laji olisi just semmoista, että se olisi vaan se ainoa oikein. Se tulee se kokeilemalla sitten. Mutta kaikkien lajien alkeiskurssilla käydään just enemmän noin kolme ensimmäistä sessioa aika hyvinkin. En tiedä, noin maassakuristukset, ehkä jotain niistäkin. Mutta noin kolme ekaa sessioa, niin varmaan käydään siellä aika hyvin läpi ne irrottautumiset. Näin. Kysymyksiä? Tosta syödään. Niin. Näin, kiitokset. Eiköhän tässä ole ihan hyvä kaiken näköistä vääntöä nyt ollut. Nyt kun on vielä muurahaiset pureskellut. Hei, kiitokset kaikille. Eiköhän tästä nyt ihan hyvä setti saada. Ja 3.8. me ollaan täällä sitten samassa paikassa, jos ei ihan kauheasti rakeita lennä. Mitä se oli? 10:14:30. Netistä löytyy tiedot.
Facebookista Oholive TV, mun sivuilta saapele.com, events-kohdasta. Siellä on helppo ilmoittautua. Kirjoittaa nimen, mailiosoitteen, sieltä tulee automaattinen vastine, paikka varattu. Kiitos teille, kuva ja käsikä tallella vielä. No, hyvä.